Swarovskin kristallia. Ja Johanna, silloin se heräs ja se oli taas oma itsensä, oma Johanna, ihana Johanna, ketä mä rakastan yli kaiken. Ja se oli silleen, wow, Swarovski. Ja silloin mä tajusin, että yes, Johanna. Miten on mahdollista, että sisarukset tulevat yhdessä samanaikaisesti uskoon? No me tullaan molemmat uskovaisesta perheestä ja mä periaatteessa... Ei no anna Johanna, anna arvottaa vaatteet, Jouko! ...uskoon ja me uskotaan Julia kanssa ihan niinku Jeesuksen, Kristuksen henkilökohtaisena vapahtajana. Et mä haluan määritellä sen tarkalleen, koska multa on kysytty hirveästi, että uskotaanko me Jumalaan tai johonkin korkeampaan voimaan tai johonkin energiaan tai johonkin, mut me uskotaan ihan niinku Jeesukseen. Mä olin just tänään mielettömän illallisella vitun rikkaan miehen kanssa vitun makeen mers. Johanna, ketä mä rakastan yli kaiken. Ja se oli silleen, wow, Swarovski. Ja silloin mä tajusin, että yes.